Moikka! Tänään meillä on taas koevideo tiedossa ja me ollaan täällä Matiaksen luona. Ja meillä on kyseessä, mikä auto? Toyota Progress NC300 vuosimalli 99. Ja on sisarmalli Brevikseen nähden tuolla Japanin puolella. Ja tänään olisi tarkoitus avata auton ominaisuuksia vähän laajemmin esille. Ja tosiaan laittaa tähän ihan alkuun kuva, että minkä näköinen auto on ollut, kun auto on tullut Japanin päästä. Hiukan erilainen. Ja käydään autoa läpi, että minkälainen tämä on tällä hetkellä. Eli on isoja muutoksia tehty. Matias voi kertoa vähän tälle yksilitteisesti nämä isommat muutokset, mitä siellä tällä hetkellä tehty. Joo. Eli jos lähdetään liikenteeseen tekniikasta ja siinä meillä ei kauan menekään, että siinä on tosiaan katilta eteenpäin tai taaksepäin, kun kaikki ne haluukaan muotoilla, niin rosterista tuota putkea vähän tehty ja sitten toi putken loppupää tehty vähän tommonen niin persoonallisempi ratkaisu siihen ja tosiaan se on semmonen irrotettava malli, niin leimalla ei sitten ongelmia ja poliisin kanssa, että se ei saa V-bändillä irti siitä, että se ja tekniikassa oikeastaan ei muuta, että se tosiaan kun Japanista mulle tuli, niin tuossa oli 30 tonnia vähän rouheita alussa. Ja oli aurinkolipat muoveissa, takapenkeillä oli tai listois muovia sun muuta. Et niinku, kone ja niinku, auto sinänsä itsessään oli aika niinku, tuore, että ainoastaan maalipinnassa oli semmoista niinku, pientä ajanpatinaa. Japanin aurinko vähän lämmittänyt lakkaa siinä. Tekniikkaa ei ole lähdetty muuta tekemään tällä hetkellä. 53 vähän rouhea on taulussa. Ja aika sisään ajettu. Sisään ajettu tosiaan tommoselle vapaasti hengittävälle kaksi itse talle ei pitäisi olla juuri mitään, että sen puolesta oikein niin just semmonen, no Toyotan yleensäkin niin aika luotettava kampe lähtökohtaisesti, jos vaan niin kuin, ei käyttäjätason virheitä siinä tuu sitten, että luotettava peli sen puolesta. Ja sitten oikeastaan alustaa ja sitten tuohon ulkokuoreen on vähän enemmän paneuduttu, että alustassa löytyy Airliftin bussit PC Racingin tolpilla. Ja sen jälkeen siihen lyötiin, kun huomattiin, että ei oikein renkaat mahtunut silloin sen aikaisiin vakiokaarien sisään, niin Driftworksilta tuli sitten auraus ja tukivarrut, mitkä oli säädettävät. Ja sitten konehuoneen puolelle joutui pikkusen muokkaamaan, että nuo tukivarrut mahtuu niin tarpeeksi, jos nousee sinne. Et siinä on vähän niin pientä modifiointia sen suhteen joutunut tekemään. Ja sitten jarrut. Edessä on Altezan satulat ja Altezan pikkusen isommat EBC-levyt ja palat. Ja takana on sitten EBC-palat. Ja tosiaan alustan puolesta, no sinne on noin linjat tehty silleen, että noin 8 mm linjaa. Että se melko hätäseen laskee ja nousee. Että sitten oikeastaan niin kuin kutonen, 8 ja 10 on mun käsittääkseni ne aika normit. Kymppi liian hätäinen mun omaan makuun, kun vähän hidastetaan semmoinen hyvä keskiväli siitä. Ja sitten se on tosiaan niin kuin toi osuus, mikä kulkee niin Porin ulkopuolella tuosta niin kuin ilmalinjasta, on sitten tehty vähän niin tuommoista kestävämmästä niin kuin kumi tuommoisesta teräsputki materiaalista, että pitäisi kestää sen suhteen. Ja tosiaan kaikki noi ilma-alustan noi komponentit tuolla takana, kompura, säiliö, ohjaanboksi ja muut, niin on piilotettu vararengaskoteloon. Että se niin kun sinänsä säilyttää tuon kauppakassi niin kun tarkoituksensa, jos joku siihen sitä haluaa käyttää. Kyllä. Et siinä oikeastaan ne alustapuolen muutokset, mitä äkkiseltään tulee mieleen. Ja sitten ulkokuoreen, kun siirrytään, tosiaan tässä on nyt 2 vuotta sitten tehtiin tämä whitebody-muutos tähän. Eli tähän tuli Monster Servicen whitebody-kitti, joka on Lexus ISN alun perin, joka on sama kuin sulla. Yes, ja mulla siis oman tekemisen sain Matiakselta vähän niin kuin inspiraationa. Että Matiakselta mä sitten kysyin omaa tekemiseen kanssa aika paljon neuvoja ja ideoita, että mitä sitä lähtee toteuttamaan. Ja siitä sain sitä aika paljon tietoa niin kuin sen suhteen. Tämä auto on se, mistä mä oon saanut itse sitä intoa omaa tekemiseen. Se on hyvä, että pystyy muitakin innostaa. Pieni maa ja pieni piiri, mutta se on hyvä, että niinku pystyy. Itselläkin on ollut paljon niinku tämmöisiä niinku inspiroivia henkilöitä, niin on se ihan kiva, että pystyy muille jollain tavalla niinku vastaavana
henkilönä toimin ja tosiaan siitä hommasta ja mitä muutakin autoon on tehty, niin en lähde itselle täyttä kunniaa ottaan, että on ollut hyvin frendejä ympärillä, kella on sitten taas niinku eri osa-alueilla ammattitaitoa sun muuta, niin on kans ollut isona apuna tässä ja saat itse tehnyt tosi paljon niinku omaan autoon, että siitä joutuu paljon niinku kyllä krediittiä antaa. Et mä oon itse taas vähän enemmän semmonen, että mä hoidan sitä suunnittelua paljon, totta kai rahoituksen ja sitten mitä mä pystyn, mutta tietyt asiat, niin mä oon todennut näitä vähän niinku ammattilaisille. Mut sen näkee jäljestäkin, että tässä on ammattilainen tehnyt, eikä sitten itse, tai siis mitä mä itse oon tehnyt, että ei ole sitä ammattitaitoa, niin joutuu tekemään sitä vähän useamman kerran uudestaan. Niin, mutta siinä sitä oppii, että siellä tietysti lähestymistapoja on monia erilaisia, että tota, tässä on nyt tehty silleen, että on hyvin frendejä, jonka kanssa niin kuin tuossa on ollut apuna ja tosiaan tota, se Whitebody-kitti tuli siihen ja sen mukana sitten mitä tuli korityöhön tai muutoksia tehtyä ja sitten oikeastaan samaan aikaan siihen tuli kaikki nämä muutkin, eli Toyota Altezan tämä etulippa, joka ihan hyvällä säkällä oikeastaan ainoita hyviä säkää, mitä tässä auton kanssa on ollut, niin se meni niin kuin suorilteen kiinni, kun kaikkeen muutankin joutunut sitten aika reilulla kädellä muokkaamaan. Ja sitten tuli 326 Powerin toi takasiipi, ja sitten tuli Toyota Altezan takalippa, ja noi Kanadorin peilit tuli Japanista ja siinä ehkä nyt noin isommat niin korin osamuutokset. Ja tosiaan alkuperäisestihän tää teipottiin kaksiväriseksi, joka tää oli viime kesän tosiaan kaksivärisenä. Tässä oli 3M kahdella eri sävyllä teipattuna. Varmaan siitäkin joku kuva löytyy sitten. Varmasti löytyy, laitetaan tähän väliin. Saa kaivettua esiin semmoseen. Ja ei ollut alun perin tarkoitus sit lähteä niin kun tälle kesään muuttaa sen kummemmin tätä ulkonäköä, mutta sitten lähti vähän kehittyä semmoinen ajatus, että voisi olla joku simppelimpi teippaus. Niin kun hyvää vaihtelua oikeastaan ja sitten niin kun myymisen kannalta huomattavasti helpottaa yksivärisenä myydä kuin kaksivärisenä. Ja mulla tosiaan tommonen OA Hyvönen tommonen teippausfirma toimii tässä Hämeenlinnassa ja tän niin kuin Hyvösen kanssa ollaan oltu pidemmän aikaa tehty yhteistyötä ja hänet sai mukaan tähän niin kuin tähän kuvioon, niin todella tyytyväinen tähän lopputulokseen, että millainen sitä tuli sitten, että sai niin kuin ACS nyt kevät-talvelle sen valmiiksi ja, tai keväälle niin ja tota, sen jälkeen se on ollut sitten oikeastaan sinällään. Ja tosiaan jotain osia maalattiin sitten mustaksi. Siinä samalla vähän niinku tuommoista siistimpää ilmettä sai sillä tuotua siihen. Että. Joo. Mutta siinäpä ne alkaisi oikeastaan olleen. Tosiaan etuvalot tuli Venäjältä, jossa näitä progresseja aika reilusti onkin. Että niinku Suomesta on ainoa tällä hetkellä, ehkä tulevaisuudessakin. Ja Venäjällä ja Japanissa niitä eniten on ja sitten justiin niinku varaosien kannalta, mitä ei Suomesta saa, niin Venäjältä tullut viestiä, että mitä vaan ikinä tarvii nyt teille viestiä, että sieltä kyllä löytyy. Ja noin löytyy onneksi, että ne alkuperäiset oli niin, niin pahassa kunnossa ja tota, sai ne vaihdettua sitten. Ja sisustan puolesta ei sitten oikeastaan suurempia muutoksia ole, kun ratti ehkä toimii isoimpana muutoksena. Että toi Vertexin tuommoinen niin kuin Limited Edition kollabiratti Illestin kanssa tuli semmoisena pienenä heräteostoksena tilattua, mutta tota, sekin on semmoinen, että sitten kun mä tästä luopun, niin siitä ratista mä en ole välttämättä kyllä valmis luopuun, että alkuperäisellä ratilla lähtee mukaan, että tosiaan kun alkuperäinen ratti on väkillä, niin helpompi se olla sitten taas kiinni, että ei aina leimalle miettiä sen kanssa. Ja sulla on tosiaan tämä auto tällä hetkellä myynnissäkin, niin joo. Siinä on valmis paketti sellaisena, joka sellaista hakee. Ja kyllä, ulkonäön puolesta ainakin. Kyllä, että on siis mahdollisuuksia on joka suuntaan, tekniikka hakee lisää voimaa ja muuttaa sitä omalla tyylillä eteenpäin. Ja sulla varmaan nyt nettiauton puolella oli kans tää. Kyllä, nettiauton puolta löytyy ilmoitus ja sillä lailla vähän itsekin funtsinut, että ihan aika kruisoilupeli sinällään. Itse ollut tyytyväinen tällä hetkellä vaan toinen projektiauto tullut jo tilalle ja vähän erilaista suuntaa lähtee hakemaan. Niin monta vuotta on japanilaisia, että siirtyy eurooppalaisiin, mutta joko ajan tämmöiseen näin kruisailla tai sitten pureutua tuohon tekniikkapuoleen. Kyllähän tuossa niin ihan mukava turbopelikin olisi jonkun tehdä, mutta ja sen aika näyttää, mihin tämä sitten menee. Ja tosiaan tuosta alusta
vaiheesta. Sen verran vielä hyppättiin yli, että nuo vanteethan tosiaan, samalla kuin kaikki muukin tuli 326-osalta, niin nuo vanteet tuli kanssa. Että 326-poverin ja packing mesh vanteet ja 18-tuumaset. Edessä 11 leveenä, takana 12 leveä ET0 ympäriinsä. Ja silloin just vähän ennen kuin mä niitä tilailin, niin siinä ihan kivasti britteihin tuli jälleen myynti, niin ei joutunut suoraan Japanin päästä tilaamaan, niin siinä selvisi huomattavilta tullimaksuilta kyllä. Ja totta kai niin kuin yhteydenpito oli huomattavasti helpompaa, kun pystyi englanniksi kommunikoimaan siinä. Ja nopeita palveluja brittien puolesta, toki Japanin päässä sitten aina pieniä viivästyksiä ja tämmöistä, mutta siellä tosi hienosti homma kyllä toimii. Tosiaan nehän on Workin tehtaalla, valmistetaan noin 326 poverin vanteita. 326 poveri tekee sitten niinku, suunnittelee ne vanteensa ja sitten pieni niinku merkkilisä vielä siihen. Joo. Nyt me kurkataan seuraavaksi, että mitä kaikkea tuolla sisällä on, mitä varusteita, minkälaiselta näyttää ja sen jälkeen me lähdetään koe ja katsotaan minkälainen peli se on tuolla liikenteessä. Käydään nyt alkuun tätä sisätilaa läpi, eli kuljettaja ovi. Täällä on myös ikkunoiden säätönapit ja täältä löytyy noin penkkien, miksi ne kutsutaan, muistipaikat. Koteloa löytyy, etupenkit on sähkösäätöset. Oliko tässä takapenkit? Ei ole sähkösäätöset. Ei ole takana sähkösäätöset, mutta molemmat etupenkit on. Joo. Peili- ja säätönapit, sisäänpäin kääntyvä peilit. Eli tosiaan alkuperäisten peilien kanssa toimii sitten sisäänkäyntä. Eikö niin, tässä ei ollut löytyy ne alkuperäiset. Joo. Eli näissä jälkeenpäin laitetussa peileissä tämä toiminto ei toimi. Mittariston toi himmennysnappi. Konepeli avaus, bensaluukku, takaluukku. Mikä nappi sulla täällä? Se on toi kompuran virta siitä. Okei. Okay. Eli sen saa halutessa sitten hiljaiseksi, jos ei jaksa pärinää kuunnella, joka toisaalta aika hiljainen on tuolla nykyisellä setupilla. Joo. Ja tosiaan auto myydään sitten ihan alkuperäisellä ratilla. Tää ratti ei lähde mukaan. Mittaristo on tän näköinen. 53 tonnia ajettu. Bensa vähissä. Se on tuppaa olemme. Täällä siis käsijarru on jalkakäyttöinen, eli tuolta, ja vapautus on täältä. Täällä on toi luistonesto nappi, siitä saa pois päältä. Oliks tässä jo? Täältä löytyy koteloa. Kelloa, suulekkeet. Siinä on alkuperäinen soitin ja siinä on kaikki puhallin toiminnot. Ilmastointi löytyy. Automaattivaihteisto kyseessä. Mikäs kapula tää on? No se on, jos tässä olisi lisävarusteena ruksittu toi navigaattori, joka nousisi tuosta yläluukusta, ja niin silloin tää toimisi kaukosäätimenä. Ja ainoa, mikä niinku käyttötarkoitus sillä navigaattorilla on, niin siinä olisi Japanin kartta, jonka takia mä en sitten lähtenyt niinku retrofittaan sitä. Ja toi kaukosäädin tuli friendin kautta, joka kävi Hämeenlinnassa tostaan sen Altezza Gitaan uuden koelaudan, ja sillä tuli yksi tommonen ylimääräinen mukana, niin se heitti sen mulle rekvisiitaksi tohon vaan, että ton näköinen se kaukosäädin olisi. Yes. Mukitelineet. Tästä löytyy tää ilma-alustan ohjainyksikkö vai? Joo, ja vieressä siinä mukitelineeseen on sitten toi asennettu toi Dakotan digitaalimittari, josta löytyy sitten noi ilma-alustan paineet. Eli sen mukaan pystyy sitten sen korkeuden siihen hakemaan. Täällä on koteloa. Joo, eli tosiaan siellä on noita piuhoja vedetty, mitä tarvii tuohon mittarille ja ilma-alustalle. Muuta sähköä löytyy sieltä. Yes. Hanska lokero. Aivan täynnä. Se on aina, sinne kertyy kaikki ylimääräinen. Ja koteloa täältäkin ja ei mitään sen ihmeempää lisättävää tuolta puolelta. Puutahan tässä on aika paljon käytetty, tosiaan vakio rattikin on jalopuuta siinä käytetty ja se on monessa eri sävyssä tässä autossa. Se on aika mielenkiintoinen, että niinku vilkunviiksissä on eri sävyä kuin sit taas esim. Ovissa. Et se on mun mielestä, niinku joku ei ehkä dikkaa, mutta mun mielestä se on ihan siistiä, että tuo semmoista vähän semmoista niinku erilaista tatsia siihen, ettei kaikki ole niinku ihan samaa jäljitelmää. Että ihan mielenkiintoinen yksityiskohta. Eli siitä huomaatte sävyt. Jees, katsotaan minkälainen takatiloiltaan on. Tää on aika pitkälti samanlainen kuin myös itselläni Previksessä.
Täällä on vaan nahkapenkit. Tuolta löytyy kans kotelointia, tuhkakuppia. Tässähän ei tupakoida autossa. Ei ja tässä, tässä ikkunoiden säätönapit. Kyynärnoja. Mukitelin, että löytyy tuoltakin. Ei mitään sen kummosempaa täällä. Sitten kannattaa toi takakontti. Tilava on. Ja kuten Matias tässä aikaisemmin mainitsi, niin kaikki on tonne alle. Alle jemmattu. Eli täältä varapyöräkotelosta löytyy sitten kaikki nämä ilma-alustan komponentit. Siellä on nätisti laitettuna. No nätistä en tiedä, mutta sikäli siihen ei ole sen kummemmin siihen setupiin lähdetty paneutua muuta kuin että se on toimiva ja sen saa pieneen tilaan. Ja sitten on käytetty tämä äänieristemattoa siinä ympärillä. Eli tosiaan silloin ekana vuonna, kun tämä ilma-alusta tähän duunattiin, niin tämä oli täysin tyhjä tämä takaronkki ja pärinä oli ihan hirveä. Ja nyt kun siellä on äänieristemattoa kaikki verhoilu, niin se on niinku melkoisen hiljainen. Et itse on ainakin ihan tyytyväinen siihen, että kuinka hiljaiseksi sen on saanut, niin ei sitten päävaivaa aiheuta. Yes. Nyt on sisätila käyty läpi, niin lähdetään käymään vähän koeajaa ja katsotaan minkälainen on tuon liikenteessä. Meiltä löytyy tämä ilmaohjauksen tämä kapula ja se on jostain syystä haluttu suunnitella, että se on oikeinpäin tässä asennossa. Ja kun me lähdetään kattoon, niin täältä keskeltä edestä löytyy etuakselin säätö. Takaata pystyy säätämään sitten taas taka-akselin ilma-alustaa ja sitten jokaisesta nurkasta pystyy erikseen säätämään. Eli nelipiirinen ohjaus kyseessä ja keskimmäistä napista saa kaikki kerralla alas tai ylös. Ja niin kuin aikaisemmin ollaan tuossa esitelty, niin täältä oikealta löytyy mukitelineen, se on toi Dakotan digitaalimittari. Ja tosiaan tää on tämmönen niinku manuaalisesti ohjattava. Siinä on hyvät ja huonot puolensa, mutta itse on ollut tyytyväinen. Tietysti pienesti enemmän siinä joutuu vähän niinku itse operoimaan, mutta saa ainakin mieleisekseen. Eli nyt kun lähdetään säätämään tuota korkeutta oikeaan kohtaan, niin pystytään tiputtelemaan tosta noin suoraan alaspäin. Ja sitten tästä pystytään taka-akselia säätämään alaspäin. Ja nyt kun meillä on kyytiläinen, niin voidaan jättää se vaikka vähän ylemmäs, niin ei raavit turhaa sitten. Ja se olisi niinku sitä myöden siinä, että nyt voidaan lähteä ajaa. Siis joo, että siinäkin joskus haluaa ajaa vähän korkeammalle, kun ei halua miettiä mitään töissä sen kummemmin niin tai muuta, mutta ei tässä niinku oikeastaan semmoista pelkoa, että jos ajaa liian matalalla, että lasikuitu lähtee lentoon, että lähinnä se, että pyörät ottaa sitten vaan tuonne runkoon kiinni. Et niin kun se tietysti, jos on liian matalalla ja renkaita lähtee kääntämään, niin sen kyllä huomaa, että se alkaa raapia, mennään kavasuriin tästä. Varmaan uudestaan käydä tota. Tosiaan juu, se on sähköllä säätyvä se ratin säätö, mutta ajattelin, että käydään uudestaan vienorilla näyttää sitten, kun on uudet takarenkaat vaihtanut, niin saa sitten taas sen niin kuin pitääkin. Että niin kuin matkaa jossain ja tälleen lukuun ottamatta sitä, että alkuperäisessä ratissa on se vakkari, että tässähän nyt sitä jo muutetaan matkaa, jos melko se miellyttävä, että niin kuin, ei se niin kuin yllättävän hiljainen ja sitten niin mukava kuitenkin, että mitä ajattelee, että miltä tämä näyttää, niin voisi olettaa, että olisi niin kuin ihan surkea ajaa. Mutta sitähän tämä mun mielestä ei ainakaan ole okei. Itsellä on se ehkä, että on tottunut vähän niin kuin statikautoihin ja tämmöiseen vähän niin kuin kyllä se kuuluu tähän, että tässäkin on vähän tämmönen jämäkämpi meno, jos vertaa ihan niinku vakioalusta IDM:ään, niin mun mielestä se ihan kuuluu siihen asiaan ja tuo just fiilistä siihen niin autoiluun ja tähän ajamiseen. Kyllä ilman muuta, että tässäkin niinku vakioalusta, joka kyllä niinku on tallella ja sen saa totta kai mukaan sit niinku seuraava, mutta niinku se on niin löysä, että se on niinku se on aika karmea, että okei, onhan se niinku mukava sitten taas tietyssä hetkessä, mutta se on niinku aivan käsittämättömän niinku pehmeä se alusta, että mä itse kyllä niinku minä vaan päivänä palkkaan ennen mitään, mutta se vähän jäykempi. Joo.
yksi itse tässä, mikä löytyy sitten taas Supran pellinalta. Siinä on pienet viikkaukset tehty, että on se 215 tässä ja muistaakseni Supras oli 240. Mut sit taas sen aikaa kun tää mullakin on ollut, niin tässä autossa en oikeastaan tarvinnut kaivannut sen enempää tehoa. Että tämmönen kruisailupeli kun tääkin on, niin riittää ihan kivasti ja kulutus on hyvin kohtuullinen sun muuta. Okei, ei ehkä niin nykypäivän standardeihin kulutuksen suhteen pääse, mutta semmonen niinku ainakin oma maku on ihan, niinku, ihan kohtuullinen, että 10 keskikulutusta Valtiarallakaan. Joo, se on aika lailla samaa mitä itsellänikin. Joo. Noin se 10. Eikö tää se F? Eikö se oli niin, se oli G? Joo, kyllä. Joo, kun tuossa aikaisemmin mainitsin, niin tässä just tätä JDM-henkeä. On tämmönen jämäkämpi alusta ja ei ole liian lepponen, tai siis mikä luokitellaan siihen, mutta tota, on mukava ajaa, on tilava auto ja kyllä mun mielestä tässä aika lailla kaikki oleellinen tullut ja käyty auto aika laajasti läpi. Matias sen esittelikin teille tässä aika hyvin, kun tietää auton omistajana enemmän tästä kaikesta muutoksesta ja mitä kaikkea tähän on tehty. Ja tota, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja lisää on tulossa ja laittakaa kanavatilaukseen ihmeessä, jos kiinnostaa jatkossakin tämän tapaiset videot, niin me palataan taas ensi videolla ja se on tällä kertaa